Taavi Vartijan kanssa niin kahdesta nuorten kirjasta, eli Viikinkipoika Kasparista. Tervetuloa, Taavi Vartija. Joo, kiitos. Tälläkin kirjoitin tämän vuoden aikana kaksi osaa Viikinkipoika Kasparin seikkailun. Yhteensä noin 600 sivua tekstiä, aika tiivis työtahti on siis tämän vuoden takana. Täytyy sanoa jo, että meni kyllä aika napakasti noin kaksi kirjaa. Se Viikinkipoika ykkönen, tai Kaspar ykkönen kyllä, sillä oli taustansa jo vuosien takaa. Että mähän olin siihen niin kuin taustatöitä ja raakaversio on kyllä tehnyt aiemmin. Mutta toi lopullinen kirja, niin kyllä ne tosiaan vuoden sisällä syntyi molemmat. Ykkönen ja kakkonen, tai alle vuodessa. Niin, ensimmäinen Viikinkipoika Kaspar käynnistyy siitä, kun Viikinkien sota-alus on tulossa Suomeen, on tulossa rankkasamaan iskoittelevia suomalaisia ja laivalla on mukana myös Kaspar, joka on tämmöisen suuren viikinkipäinen poika. Miksi halusit alkaa kirjoittaa esimerkiksi viikinkimaailmaan sijoittuvaan tarinaan? No, se on oikeastaan sattumien summa. Mulla aikanaan yksi mun tuttavani heitti viikingeistä kertovan Wikipedian liuskan mun eteen monta vuotta sitten. Ja me lähdettiin puuhaamaan siitä alun perin leffakäsikirjoitusta, joka niiltä osin silloin aikanaan jäi. Mutta Vikingit tuntui niin kuin leffamaailmaa ajatellen visuaalisesti ja niin kuin taustoiltaan ja koko sitä mytologialtaan kauhean kiehtovana kohteena. Ja sen vuoksi mä innostun aika paljon sitä leffa-ajatuksesta. No, kun se jäi sitten pöytälaatikkoon, niin myöhemmin palasin siihen kirjan muodossa. Ja miksi juuri Viikinkin tuohon kirjaan? No, kun siihen oli ikään kuin kotiläksyt luettu ja taustatyöt tehty. Se oli sillä tavalla luonteva historiallinen ankkurointi seikkailukertomuksille, koska tavallaan juju oli siinä, että mä lähdin tekemään nuorten seikkailuromaania ja halusin sen osittain ankkuroida ihan niin kuin vedenpitäviin historiallisiin faktoihin. Niiltä osin, kun nyt vuodelle 1050 sijoittuvat faktat voivat niin kuin faktoja olla, mutta ihan hyvinkin tarkasti niin pohjautuen siihen todelliseen historiaan, niin rakensin sen lähtötilanteen. Viikingeistä on kirjoitettu aika paljon muissa Pohjoismaissa, mutta Suomessa itse asiassa yllättävän vähän. Mistä tämä johtuu? No, ehkä se johtuu siitä, että Suomi on ollut, jos katsellaan sitä viikinkihistoriaa, niin suomalaiset ei ole itse päässeet niin kuin ratsastamaan viikinkiromantiikalla ja siihen liittyvällä sankaruudella ja toisaalta peloilla, vaan suomalaiset on aina ollut niin kuin häviävänä osapuolena ja ryöstelyn kohteena, että ehkä se ei ole ollut siellä niin kuin aikanaan historiassa kauhean vahva värikäs pilkku suomalaisille, ja sen takia se kenties ei ole jäänyt elämään niin kuin suomalaisissa kertomuksissa niin vahvasti. En kyllä osaa sen tarkemmin sanoa, että niin kuin Norja ja Islanti on varsinaisesti viikinkien alkuperäisiä tyyssijoja, ja samalla tavalla kun me yritetään omia joulupukki, niin norjalaiset ja islantilaiset omivat sitten viikingit. Tämä on tämmöistä tasajakoa. Viikingit tietysti on todellisia, joulupukki ei, mutta mä luulen, että se tulee jostakin sellaisesta, että suomalaiset on niin kuin, eivät ole yrittäneet omia sitä, mikä on tavallaan kuuluu toisille. Kummatkin Kasparit on klassisia seikkailuromaaneja ja ilmeisesti olet vähän tämmöistä niin kuin poikaseikkailuromaania nimenomaan lähtiinkin hakemaan. Onko sulla ollut jotain esikuvia, kun on lähtenyt kirjoittamaan ja mitä lähdettämä voisi mennä? No, ei ole ollut kyllä esikuvia. Täytyy sanoa, että mulla ei ole niin kuin näille kirjoille suoranaisia esikuvia ollut. Mutta se taas, että minkä vuoksi poikaseikkailu, niin mulla on siinä sitten taas niin kuin TV-puolelta sekä ohjaajana että käsikirjoittajana varsin vahva tausta. Ja tunnen ikään kuin katsojakunnan ja miksei näin ollen tuntisi myös lukijakuntaa. Että tavallaan sellainen poikaseikkailu tietyllä tavalla niin kuin kerronnan muotona on mulla lähellä sydäntä. Tai ennen kaikkea mulla on vahva kokemus. Ja sen, niin, mutta mitään varsinaista kirjallista esikuvaa tuolle nyt ei kyllä ole. Tällainen seikkailukerronta, niin sehän tempasee hyvin nopeasti mukaansa. Miten sä lähdet rakentamaan juonta ja kuinka lähdet kirjoittamaan, niin kuinka selvää on sulle se, mitä kaikkea siinä romanissa tulee tapahtumaan, vai pääsikö Kaspar yllättämään siinä omissa vaiheessa?
Kyllä se pääsi yllättämään, joo. Mulla oli semmonen hyvin semmonen raaka, tai se niinku väliä juonikuvio kyllä olemassa etukäteen sekä ykköseen että varsinkin kakkoseen, mutta se mitä siinä oikeasti matkan varrella tapahtui, niin kyllä se näköjään niin menee, että tota päähenkilö alkaa jossain vaiheessa elää omaa elämäänsä. Että kuulostaa helposti niistä humpupuhelta, mutta kun niin moni kirjoittaja sitä samaa sanoo, niin kyllä munkin on jotenkin myönnettävä, että niin siinä käy. Et alkuun niin kun mä kuljetin Kasparia ja myöhemmin Kaspar sitten kuljetti meikäläistä. Että tota, kyllä mun storin semmoset niin kun peruslinjat oli olemassa. Tosin erilaisia niin kuin tärkeitäkin ratkaisuja muuttui siinä matkan varrella ihan oleellisesti. Mutta tavallaan jos ajatellaan alkupistettä ja loppupistettä, niin se oli molemmissa kirjoissa mulla olemassa. Ykkösosassa niin tarina lähtee tosiaan liikkeelle siitä, kun viikinkijoukot saapuvat Suomeen ja sitten Kaspar joutuu isästä ja viikinpäällikköstään eroon ja sitten alkaa Kasparin suuri seikkailu. Mutta tuo tarina on myös tämmöisiä vähän myyttisiä ominaisuuksia, jolloin pitää vähän miettiä, että mikä on sitten todellista ja voiko näitä asioita tapahtua. Miksi haluaisit tuoda tämmöisen myyttisen sävyn myös tarinaan? Vai tarkoitatko sä sitä ihan sitä historiallista osuutta vai myöhemmin? Ja tarkoitan myös, kun sun on tarkoitan toispuolinen maailma, joka viittaa jonkunnäköisen yliluonnollisen olemassaoloon tai tämmöiseen vähän mytologiseen, myyttiseen kerrontaan, niin haluaisit tuoda tämän elementin myös tarinaan. Joo, no sillä on se tausta, että kun oltiin tekemässä sitä alun perin elokuvaa, tai suunnittelin elokuvaa, niin se vedenalainen tai meren alapinnan alainen maailma oli elokuvallinen vahva elementti. Ja siis se tuli ihan sitä kautta. Mullahan itselleen ei ole kauhean ominaista fantasiakerronta, ja mä en itse lue lainkaan fantasiakirjallisuutta, että se on mulle ihan vieras maailma, ja sikäli ehkä vähän tuntuu oudoltakin, että mikä takia mä niin kuin on kirjoittanut sellaiseen maailmaan kuitenkin kaksi kirjaa. Mutta joo, jos ajatellaan, että mä ihan jakautuu molemmat kirjat sillä tavalla, että alussa pystytään ihan tiukasti oikeassa historiassa ja historiallisissa faktoissa. Sitten siirrytään sellaiseen ei mihinkään maailmaan, ajattomaan aikaan, ajattomaan paikkaan, aavikolle, jonka kattona on meren alapinta ja jossa kalat on, jossa kalat ovat lintuja. Se on niin kuin ympäristönä toki mielikuvituksesta temmattu ja fantasiallinen maailma, mutta toisaalta siellä kaikki hahmot ovat todellisia. Että se on semmoinen puolifantasiallinen se maailma siellä. Henkilöt on todellisia, tapahtumat ovat periaatteessa sellaisia, mitä voisi oikeasti tapahtua. Ja siellä ei ole noitia tai mitään niin kuin sinällään myyttisiä hahmoja, mystisiä tai myyttisiä hahmojahan siellä ei niin kuin liiku. Tietyllä tavalla siinä voi olla, se on myös semmoinen tapa kirjoittamiseen, se antaa valtavan kirjoittamisen vapauden, kun alkupuoli kirjoista sijoittuu historiallisiin faktoihin, joissa joudut koko ajan kollaamaan, että kenen henkilön se nyt voisi tavata tuolla Frankkien maalla ja mitä reittiä se nyt menisi. Niin sitten kun se päätyy maailmaan, jota oikeasti ei ole olemassa, kaikki onkin yhtäkkiä täysin vapaata. Että se on semmoinen riemastuttava tapa kirjoittaa asioita, jotka eivät yhtäkkiä olekaan niin kuin sidottuja. Jos mennään tähän historiaan vielä, niin kun tehdään kaunokirjallisuutta, niin siinä tehdään tietysti iso taustatyö, mutta sitten kun kirjoitetaan, niin se ei saa maistua hetkenkään historian kirjoitukselta. Miten sinulla tämä, kuinka pureskelit sen tausta-aineiston ja pitääkö se sitten unohtaa tavallaan, kun alkaa sitä kirjoittaa, niin se kaikki taustatyö ja antaa mennä vaan? No kyllähän se täytyy sillä lailla antaa mennä vaan, että eikä siihen historiaan saa jäädä kiinni. Ja se on tietysti tämmöinen valintakysymys, että sitoutuuko siihen historiaan ja niihin faktoihin ollenkaan vai eikö sitoudu. Mutta mä tein sellaisen valinnan, että kun kerran siinä sitä historiaa on, niin niiltä osin kun siitä kerrotaan, niin sen pitää paikkaansa. Ja kyllä se nyt tietyllä tavalla, jos rehellisiä ollaan, niin kyllähän se nyt tietysti kahlitsee ja hidastaa sitä kirjoittamista. Että mä tein varsinkin Kaspar Kakkosen, jossa kuljetaan läpi keskiaikaisen Euroopan historiaa.
kyllä mä tein siihen varsin tanakan taustatyön, mutta mä kirjoitin sieltä ikään kuin etukäteen sellaisia ranskalaisia viivoja. Ja oikeastaan mä piirsin reitin, mitä Kaspar tulee kulkemaan, ja siihen etukäteen merkkasin tiettyjä historiallisia faktoja. Mulla oli ihan paperi, se oli itse asiassa työhuoneen seinällä paperi, missä... Ihan piirsit kartan seisiä on sieltä ja... Fyysisesti piirsin, se on mulla vieläkin olemassa. Piirsin ihan fyysisesti kartan, jota niin Kaspar, tai reitistä, jota Kaspar etenee, ja sinne merkitsi tietynlaisia niin kuin paikkoja, kaupunkeja, sen aikaisia kaupunkeja. Kirjoitin sinne, että tuolla Kaspar tapaa sen ja sen sellaisessa ja sellaisessa ympäristössä rapistuneen kivitalon edustalla. Mä tavallaan etukäteen poimin sellaisia tätyjä, joita oli matkan varrella lennosta helppo käyttää. Mutta tietysti kun juoni muuttuu ja tapahtumat sellainen elää, niin jouduin kyllä matkan varrella vielä tarkistelemaan aika paljon, että voisiko nyt näin tapahtua. Toisaalta hyvin siellä vapaasti heittäytyen siinä vaiheessa, kun aloin kirjoittaa, mutta sitä aina yhtäkkiä saattoi tulla semmoinen kohta, että hitto, ei tämä oikeasti sittenkään voisi mennä näin. Että kyllä se, kun yrittää tehdä niin kuin riemukasta seikkailukertomusta, semmoista koko perheen klassista seikkailukertomusta, joka osittain on ankuroitu faktoihin, niin eihän sitä mihinkään pääse, että kyllähän se niin kuin hidastaa ja tekee arkisemmaksi sen kirjoitustyön. Niin kakkososassa todellakin Kaspar seikkailee keskiaikaisessa Euroopassa, käy mitä monet näissä paikoissa. Se, että saa elämää tämmöisen keskiaikaisen Euroopan, joka on meille niin saman aikaan tuttu, mutta etäinen, ja sä oot joutunut aika paljon penkomaan, että minkälainen se keskiaikainen Eurooppa sitten oikeasti on. No, se oli sillä tavalla mahdollista, kun itse en ole historian tutkija, eikä mulla ole siihen niin kuin referenssejä taustaa, niin tietysti tekee sen aika vaativaksi, mutta toisaalta kysehän oli koko ajan tiukasta aikasektorista. Mä pengoin erilaista lähteistä vuotta 1051 ja 1052 tiukasti tietyn reitin varrella. Mua ei tippa ole kiinnostunut 1053 tai 1050, vain 51 ja 52, jolloin mä sain tavallaan rajattua kuitenkin sen niin kuin kollaamisen hyvin sellaiseen niin kuin kapeaan väylään, mistä mä kirjoitin. Tosi, siellä on sitten joitakin tapahtumia, koska Kaspar tapaa matkan varrella joitakin historian tuntemia todellisia henkilöitä, niin heidän tulevaa historiaansa mä sitten kelasin vähän pidemmällekin, koska jos tästä aikanaan tulee Kaspar kolmonen, niin nämä henkilöt, niiltä osin kun he vielä vuonna 5... Kun tulee Kaspar kolmonen. Kun tulee Kaspar kolmonen, niin nämä henkilöt siellä tulevaisuudessa, niin heidän kohtaloihinsa palataan, ja siellä on joitakin sellaisia, sanotaan, että ne sitoutuvat reittiin, aikaan ja henkilöihin ne tutkinnat, mitkä mä historian osalta tein. Se on matkakokemus TV-puolelta, ja olet ohjelmia käsikirjoittanut, ja niin kuin tässä mainitsit, niin myös ajattelivasti aika visuaalisesti asioita, ja se näkee kyllä kirjoittamassa sen. Eli kuvaat miljöitä äärimmäisen mielellä tavalla. Miten tämä syntyy ja visuaalisuutta jollain tavalla mielessä, kun lähdet kirjoittamaan ne asiat, vai mistä tämä kuvaus rakentuu? Se varmaan lähtee siitä, että kirjaa kun kirjoittaa, niin siinä on, se on aika, kun ajattelee, että olen kuitenkin koko elämäni tehnyt nimenomaan TV-puolelle tuotantoon sidottuja juttuja. On ollut isoja tuotantoja ja pieniä tuotantoja, mutta sitten kun yhtäkkiä kirjoittaa kirjassa, niin se on riemastuttavaa, kun voi kirjoittaa joukkokohtauksen. 150 sotilasta. Mulla kesti tottua siihen, että eihän näitä, ei näitä voi olla näin paljon. Jollain tavalla sitten, niin kun lopulta tajusin, jopa mun vaimo sanoi, että ei sulla ole mitään tuottajaa, joka tässä on, mun kustantaja. Ja ei niitä kiinnostaa 150, ei niitä kuvata, niitä ei tarvitse puhustaa, se ei maksa, laita ne vaan sinne. Oikeasti se mulla kesti aikaa niin olla tavallaan jumissa siinä niitä tuotannollisissa raameissa. Sitten kun mä yhtäkkiä oivalsin, että hei, tää maailmahan onkin avoin. Mä voin tehdä tänne ihan mitä tahansa miettimättä sitä, että onko se tuotannollisesti mahdollista toteuttaa. Juokseeko tiimillä päivärahat, täytyykö kuvata oikeasti aavikolla tai jos. Mä vaan kirjoitan. Niin yhtäkkiä semmonen, niin kun ajatellaan, että mun oma työhöni kirjoittajana ja ohjaajana kuuluu niin kuin ammatillisesti kirjoittaminen, mutta toisaalta luonnollisesti se visualisoiminen. Yhtäkkiä sai kirjoittaa
visualisoida niin vapaasti kuin mahdollista juuri sellaisille henkilömäärille ja sellaisiin ympäristöön kuin halusi. Eli pääsit kaikista kahleista vapaaksi. Kyllä siinä mielessä niistä itselleni niin kuin totutuista kahleista pääsin vapaaksi. Varmaan moni on sanonut tuosta visuaalisuudesta, että siinä on tarkasti kuvattu niitä ympäristöjä. Niin se on tietyllä tavalla, se on paikotellen se työtapa ehkä on semmoinen, että voisi ajatella, että se on niin kuin se lopullinen kuva käsikirjoitus, missä maalataan jo sitten se niin kuin maailmankuva, että näin ja näin se tehdään. Mutta mä voin kirjoittaa ja toteuttaa sen vapaaksi ja lyödä sen vielä niin paljon laajemmaksi kuin haluan. Mutta kyllä toi nyt silti mulle ennen kaikkea on tarina, että eihän se, niinku, ei se lähtökohtaisesti ole semmoinen visuaalinen tai visualisoiva kertomus. Se kenties näkyy niinku mun taustasta johtuen, mutta kyllä nyt ennen kaikkea olen kirjoittanut vahvasti Kaspariin sitoutuvan nuoren viikinkipojan kasvukertomuksen. Kasparit on nuorten kirjoja siinä mielessä, että siellä on myös jännittäviä kohtauksia, että ei ihan pienemmille lapsille kannatakaan. Ja käsittelet myös sellaisia teemoja kuolema, joka on aika hurja juttu tietysti. Mitä kun kirjoittaa nuorten kirjoja, niin kuinka tarkkaan pitäisi miettiä, että miten kovia teemoja siihen voi tuoda, vai onko kirjallisuus se tapa, missä juuri pitää käsitellä sellaisia myös vaikeita teemoja? No kyllähän kirjallisuus sinällään on semmoinen sektori, missä saa ja pitää käsitellä niitä kaikenlaisia aiheita, mutta onhan nämä silti valintoja, että minkä rajan yli olen valmis omissa teksteissäni menemään. Ja toihan on juuri se asia, mitä kaikki eniten joutui pohtimaan, että siinä on kuolemaa, mutta... No en voi sanoa, ettei olisi väkivaltaa. Siinä on tavallaan niin kuin väkivaltaa ja kuolemaa, mutta joskaan ei paljon. Mutta koska toi on muodoltaan klassinen seikkailukertomus, toi niin kuin noudat tietyllä tavalla, mä olen hakenut siihen sellaisen ajatonta klassista kirjoittamistyyliä ja siihen kyllä kuuluu se sellainen asioiden käsittely. Ja mä oon yrittänyt löytää sen rajan niin, että se liittyy ihan jo tällaiseen niin kuin ikäkysymykseen, minkä ikäinen Kaspar on. Jos ajatellaan, että Kaspar olisi saavuttanut murrosi, silloin se kerronta olisi varmaan paljon rajumpaa, mutta sekin on niin kuin päällyskysymys. Nyt kun se on vielä pikkupoika ja se joutuu uhkatilanteeseen, niin ei synny luonnollisesti niin kuin veristä kamppailua, vaan syntyy karkuun lähtenä. Tämä on niin iso asia, että mä en osaa tähän näköjään lyhyesti vastata, mutta sikäli olet ihan oikeassa, että toi rajaviivan niin kuin löytäminen, että mille tasolle voidaan viedä kerronta, mille tasolle voidaan viedä jännitys, mille tasolle voidaan viedä esimerkiksi ihastumiset, eli suomennettuna, että voi olla ihastumista, mutta ei voi olla seksiä, kun on kyse kuitenkin koko niin kuin tavallaan lasten ja nuorten kirjasta. Toi rajaviiva, mutta se on mulle tuttua myöskin TV-puolelta ja olen sitä joutunut tosi paljon käsittelemään sitä, kun teen nuorten TV-sarjoja, että missä menee se raja, mikä voidaan ylittää tai ei voida ylittää. Kirjassa on se, että me ollaan tehty lastenkirjojen kummien kanssa yhteistyötä, eli jokaisesta myydystä kirjasta menee 3 euroa kummeille. Ja tämä oli sinun toive, että halusit, että kummit tuoda mukaan. Miksi kummit on niin tärkeää? No kyllä kustantaja ehdotti sitä ja Mutta et kauheasti hanttiin tällä. En laittanut hanttiin. Mulla on lastenklinikoiden kummien kanssa sen verran taustaa entuudestaan, tai itse asiassa aika vahvakin tausta, että aikanaan kun lastenklinikoiden kummit aloitti noi Stadionin konserttien sarjan joskus vuonna 1995 niillä hujakoilla, tai saattoi olla vähän aikaisemminkin, niin mä ohjasin ensimmäiset näistä suurista Stadionin konserteista. Ihan ensimmäinen oli, joka ei ollut lastenklinikoiden kummien, mutta jota he olivat silloin jo seuraamassa, oli Sarajevo-konsertti, joka tehtiin Ylen ja Maikkarin yhteistuotantona. Mä ohjasin ja olin toisena tuottajana ja siitä sitten lähti tämä Puhdas elämä lapselle -konserttien sarja. Sitä kautta tutustuin kummeihin. Ja sikäli kun sitten kustantaja kysyi, että olisiko tämä okei, niin se oli mulle niin tosi okei. Tämän yhteistyön osana tuli myös äänikirja, jossa tunnetut kummit lukevat ääneen viime kautta Kasparin tarinaa.
miltä kirjailijasta kuulosti kuunnella sitä omaa tarinaa luetta, niin muuttuuko, tuleeko se suhde erilaiseksi, mitä sinä ajattelet omaa tekstiä kuunnella? Siinä oli mulle pari läheistä työkaveria ja tuttua näyttelijää lukemassa niitä, ja heidän osaltaan niin se oli niin kuin, siinä ei ole oikeastaan mitään outoa. He ehkä johtui siitä, että tietävät mun tyylin, kirjoitustyylin ja tapaan nähdä asioita. Ne oli kauhean niin kuin mun näköisesti luettu, mutta sitten siinä oli muutama ulkopuolinen, erittäin onnistuneesti lukivat hekin, mutta heidän osaltaan tuli hetkeksi aikaa semmoinen, ai niin, tämän voi kertoa näinkin, ja sitä kuuntelin vähän niin kuin ulkopuolisena, mutta ei se mulle semmoinen, mun mielestä äänikirja on niin kuin ton kirjansa näköinen juttu, että ei siihen mitään shokkia tullut, että just oli aika luonnollinen. Ei tuntunut pahalta kuunnella sen samaa tekstiä. Ei lainkaan. Meillä alkaa aika lopussa. Minä kiitän Talinvartijaa ja kiitän vieraita ja Taavi Singeraa teoksia Helsingin kirjojen osastolle. Tulee hauskaa messupäivän jatkoa. Kiitos.